Alussa mukana 88, on ollut myöskin miesten maajoukkueen mukana aikaisemmin MM-kisoissa apuvalmentajana vuosi 2002. Konstantin Sina Sergei Fedorov aloituksessa, 29 Fedorov, laitahyökkäjä 8 Alexander Ovechkin ja 28 Alexander Zemin. Getzlaf, nyt on tämä Kanadan huikea ykköskolmikko jäällä, 51 Getzlaf, laitahyökkäjät 15 Danny Heatley, turnauksen pistopörssin ykkönen ja Rick Nash 61 toinen laitahyökkäjä. Heatley painaa maalille, sinne painaa myöskin venäläispuolustajista Konstantin Kornejev, pakkikaveri on 37 Denis Grebeshkov, sieltä nousee sitten Fedorov, kolminkertainen Stanley Cup voittaja Detroitissa. Vähän hitaasti tuntuu Fedorov toimiva, mutta siitä huolimatta kädet käyvät täyttävästi. Ovechkin pistää loistavasti maalille ja Venäjä loistavalla hyökkäyksellä johtoon. Sieltä tulee kuin salama kirkkaalta taivaalta. 1.23 on pelattu vasta ottelun ensimmäistä erää. Ja Venäjän kannattajat laittavat liput liehumaan. Alexander Zemin rynnistää maalin eteen ja mikä järjestely. Sergei Fedorov liukuu sinne, katsokaa kuinka hän liukuu hitaasti. Ja ikään kuin hidastusta filmistä, katsokaa mitä tekee Ovechkin. Ovechkin tulee maalin taakse. Ja sitten siinä kaiken hyvän lisäksi on vielä ottelun päätuomari toinen edessä. Ja Ovechkin napauttaa kiekon Zeminille. Ja Zemin napauttaa kiekon ohi Campbellin. Siinä tuli rajusti apuja kyllä.